Katsotaan lohjenneen kärjen korjaamisen valmistelu. Se on aika yksinkertaista. Siihen tarvitaan vain kynä. Lohkeama ei tässä nyt ole mikään erityisen iso, niin tässä ei iso siivua tarvitse ottaa, mutta tuosta noin mahdollisimman loivaa kuitenkin. Hieman pyöreyttä siihen tuosta. Ja seuraava homma olisikin sitten vaan rouhia tuosta tuohon merkkiin timantilla. Kärjestähän tuli ihan kärjen näköinen. Alkuun kokeilin tuolla Suoehdon tasauskiven 500 puolella. Oli vähän liian hienoa. Niin sitten vaan altaassa 120 kuromakun kylkeen. Voin demota vähän. Eli suunnilleen tällaisella otteella ja edes takaisin kärkeä ja vähän kulmaa vaihdellen saada pyöreyttä kärkeen tehtyä. Ja oikeastaan aika simppeliä, ihan hyvän näköinen jopa meikäläiselle. Karkea timantti olisi kyllä tietty paras, koska tuo kuromaku kyllä urautuu aika tehokkaasti tämmöisen.